iltapäivää, oikein runsasta sellaista. Ja tästä se oikein toivotan viikonloppua. Nyt tällaista pientä viikonloppua toivotan. Ja vielä tästä nyt voisi sanoa, että virallisesti viikonloppua. Ja katsellaan taas, miten tästä tää lähtee tämä torstai käyntiin. Ja se varmaan voisi olla elokuvan ilta. Mä menisin varmaan, laitan saman tien kun kotiin pääsee, niin kunnon zumbit tulemaan ja varmaan joku leffa pyörii. Varmaan joku leffa pyörii tai jotain, en tiedä käykö kaupassa, mutta sitä voisi katsoa, jos kävisi jotakin. Jos kävisi hakea jotain kaupasta, jotain kävisi hakea kaupasta mitään erikoista. Sapuskaa ja tällaista vai mitä sitä kaupasta ottaisi vai olisiko yhtään mitään. Tommoseen salattia mä oon tänään syönyt jo jonkun verran tossa. Ja tommosta niin patonkia ja salattia. Patongin mä menin laamariin ja sitten salattiin. Mä olin salatti, niitä 4 euroa niitä salattirasioita, tai 3-4 euroa, mutta semmoinen salattirasia maksaa kauppa. Mun mielestä ne on 4 euroa, niitä nyt pari pakettia tuli vedettyä ja sitten semmonen pieni patonki tai semmonen. Semmoset on laamariin vedetty tänne. Nälkä ei ole yhtään. Nälkää on taas siirretty jonkun johoksikin aikaa. Ainoa mikä nyt mua kiinnostaa on tuo juomapuoli, vähän kiinnostaa sitä. Mulla ei ole mitään, kuitenkaan ei ole kylmää vettä laitettu. Ei ole kahvia löytys, mutta sitä nyt saa kyllä. Sitä mä ajattelin, että jos laittais kahvit ja laittais leffan korisi. Sellaista vois nyt ajatella tässä kohtaa. Ennen kuin sinne ennen kuin sitten pesulle menee ja sun muuta. Tällaista voisi pitää tämmösen leffa-illan tässä sitten. Niin ja sitten huomisesta vaan, että huomenna sitten tullaan 8-16. Sen välisenä aikana kytketään ne batterin säätöfenttiilit kuntoon. Tänne on sitten kunnossa, kun on 7. päivä tulossa. Silloin ne viimeistään pitäisi tulla laitetaan kuntoon sillä, että ne on sitten käyttökunnossa, että niitä pystytään säätämään ja laittaa, että tuleeko lämmintää ja tuleeko kylmää. Ja saadaan sitten, jos tarvitaan batteria kylmäksi tai eikö lämpimäksi, niin niitä saa sitten säätää sitten sille. Siitä sitten eteenpäin. Ja sellaista. Joo, päivästä tuli ihan ok, ei tiedä sataako vai mitä tässä tapahtuu, mutta ainakaan nyt pitäisi sataa ilmatieteen laitoksen mukaan, ei tulisi vettä. Joo. Ja tällaista, mutta ei oikeastaan mitään sen kummempaa kuulu, että varmaan kipahdan tossa R-kioskilla, ei muuta kuin näihin kuviin katsotaan jossain vaiheessa asiassa.
jo päin. Oli hieno. Tossa just näitte varmasti, kun mä hienosti pelasin. Näitte varmaan, kuinka hienosti mä pelasin. Sä oot tuota pelikonetta ja Emma on suotuisa taas meikäläisenä. Kylläpä se antoi hyvin ja tämmöten kävin ostamassa tämmöisen uutuus alueen verralta. Jonkun juoman. En tiedä yhtään, minkälainen tää on tää. Niin alueen veeran joku mansikka, 50% alueen veeraa mansikka, ja en oo maistanut aikaisemmin niin tämmösen, niin siinä oli hetki sitten oli vähän pelailuja ja näitte vähän kuinka pelataan pelikonetta ja otetaan rahat. Hieno voitto sieltä tuli. Tuli oikein mahtava summa, 12 euroa vai mitä 12 euroa sieltä pärähti äsken voittoja. Tämmöstä. Nyt maistetaan sitä. Pitikö sitä sekoittaa vähän ensin? Niin vähän. Päästetään menemään sitten. Vähän toi auto pitäisi tähän meiltä yli. Hyvä, juostaa yli. Sekoitetaan sinne juomaa vähän enemmän. Sekoittuu se paremmin noin. Uusi makutesti. Kertiin kylmästä. Joo, sainkin rahat pois tästä. Tämän mitä ostin tämän juoman ja sit sain vähän ylimääräistäkin. Joo, tosi hyvä. Tosi raikas ja tosi raikas ja semmonen hyvä. Hyvä juoma. Toimii ja on hyvä. Ennen kuin säädetään mitään tästä kamerasta. Korkki kiinni. Ei tuu sitten sanomista sitten. Tuosta tavattais vähän, ei kun vähän toisella tyylillä. Noin. Nyt. No niin. Nyt se on vähän paremmin. Pikkusen kun säätää vähän. Eiköhän se siinä ole kamera kohdallaan nyt. Täytyy säätää vähän, että saadaan kamera kohdallaan. Joo, siinä oli hyvin tota... Mä pistän näitä videoita tulemaan, mutta siinä äsken näitte sitä... Säädän vähän tota... videoita sitten, siinä oli pelailuja. Pikkusen pelailuja siinä. Katsotaas toi... Moi! Nyt pysyy kamera kädessä kuin hihnakin kiinni. No niin. Nyt sitä on hyvä tää kameran selfie-tikku, nyt tähän loistava, tähän GoProon tarkoitettuun. Joo, nyt mä lähden kotiin viettää viikonloppua ja juodaan sitä tämmöstä ilmasta 50% alueen verran juomaa, kun pelikone antoi niin suotuisasti, että 4 euroa mä sijoitin pelikoneeseen rahaa ja ja sitten tota, sieltä tuli se 12 euroa pihalle voittoa. Ja mulla oli siellä joku vähän yli euro voitoissa, niin 13 euroa. Vähän reilu tuli massia ja kaiken matin pihalle, mitä tuli, niin pitäis katsoa, että... Mä nyt sijoitin hetkinen. Joo, pistin mä lompakkoon kaikki rahat, mitä mulla oli, niin on ne lompakossa. Ei jäänyt sinne pyöriin rahat, niin... Voittoa tuli! Jep. Saatiin omat pois ja kaikki tällaista, niin kyllähän tää päivä lähti mahtavasti tää iltapäivä. R on suotuisa ja Emma varsinkin. Emma on se yksi meikäläisen vakiopeleistä, mitä mä pelaan. Ja en saanut 40 sentillä mitään, mut kun mä siirsin 60 senttiin, niin johan tuli massia ihan tarpeeksi. Tuli sopivasti massia, että kyllä se helpottaa tonen pieni pelivoitto. Monihan ei pelaa noita RU:n rahapelejä, että mitä enemmän mä oon sijoittanut sinne enemmän kuin mä oon mitään voittanut, mutta välillä se antaa takaisinpäinkin. Että näin, kyllähän se mukavasti tuntuu toikin raha, mitä tossa äsken kilahteli händyyn rahat, niin jee. Joo, tämmöstä, mutta ei tässä mitään sen kummempaa sitten, kun herpitään. Kyllä nämä on hyviä nämä juomat, parempia kuin toi alkoholi. Mutta ei sitä sen enempää, mutta nyt mä tykkään tästä alueen vierasta. Ja...
sellaista raikasta ja ravitsevaa. Ja saa hyvälle tuulelle tommonen pieni voittokin, että on ihan massi, ettei lompakko ihan, ettei ole Matti Kukkarassa tai lompakko huura, ettei ole, niin kuin sanottuna, ettei ole tyhjä tasku. Ja näin, mutta mitäs muut? Ei meikä sillä oikeastaan sen kummempaa, niin mä jatkan tästä illanviettoa ja alan sitä meissä leffaa nyt kattelee ja tällaista. Ei mikä se ollut sen kummempaa. Niin ja sitten pitäis noin yhdet housut viedä korjattavaksi. Kahdesta housusta pitäis lyhentää noi taskut. Ei taskut kun housulahkeet lyhentää. Joo, ne pitää lyhentää jo. Sitten mä pääsin kuuntelemaan Apokalyptikaakin. Hommasin senkin CD, missä on vähän Metallican covereita. Ne soittaa siinä levyllä, niin pääsen niitä vähän kuuntelemaan, kun vedetään vähän Metallican covereita Apokalyptikan tyyliin. Ja sitten on Kotiteollisuus ja sitten toinen oli joku ihme, mikähän musiikki, mikä hitto se oli, en nyt muista, mutta voi olla ihan hyvät musiikit, niin voi sitä tuossa sitten kuulostaa ja katsastaa niitä musiikkia. Ja tällaista, mutta ei tässä nyt sen luikauksen ihmeempää, että katsotaan mitä sillä huomiselle. Mä vähän triiffaan teitä tästä huomisesta, että huomisesta päivästä. Niin mä kyselin jo alustavasti VT:ltä, että lähtisikö se Nessiin huomenna jossakin vaiheessa testaamaan telttaa, että testattaisiin teltta jossakin, missä hän sitä voi testata vielä, kun näin päivällä on näin lämmintä, niin missä sitä voisi testata, kun on 4 hengen teltta, että jos se pelittää ja on hyvä, niin voisi saada teille pienen videon, kun se testataan vielä ennen kuin talvi tulee, niin ei tarvitsisi odottaa kesään asti ja sitten ottaisi vaikka makuupussin messiin ja tällaista. Mutta katsotaan nyt sitten, jos se onnistuu, mutta mä vähän sitä keskustelen sitä asiasta vielä huomenna ja yritän saada siitä tolkkua, että onnistuuko se homma, mutta ei mun sen kummempaa. Niin tämmönen olisi huomisen suunnitelma, jossa saisi taas telttaa testailtua ja saataisiin siitä jonkunlainen video teille sitten aikaiseksi siitä hommasta, kuinka sitä testaillaan ja koottais, niin yritän järjestää siitä sitten semmoista jonkunlaista sitten sitä videon tynkää siitä sitten siitä asiasta. Jos se saatais homma, kun semmonen nyt on, niin jos siinä on kaikki osat ja kaikki tallella, niin jos se sitten toimisi ja tälläin, mutta eiköhän meikäläisellä sen kummempaa, niin mä yritän kysellä muutenkin yhtä asiaa, että jos ei menisi tähän laavulle, vaan lähtisi sinne yhteen toiseen laavulle pitkästä aikaa, niin katsotaan mennäänkö me. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin katsotaan, näkyillään, mitä tässä huomisen tapahtuvi on, mutta ei muuta kuin nyt tästä näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Nähdään taas vähän myöhemmin illassa, mitä tapahtuu näihin kuviin ja tunnelemiin täällä.